No niin. Seinäjoen Ideaparkissa ollaan ja 30. päivä heinäkuuta perjantai. Jos se ei jollekin ole tärkeä päivä, niin yhdelle kaverille ainakin on tärkeä päivä. Että niin aina jos katsomaan Henrikin ensimmäistä livekeikkaa. Mennään tsiikkaan. Siinähän se on itse isäntä heti ensimmäisen. No niin, moro moro. Morjens, morjens. Ei tarvinnut kaukaa kattella. Ei, sieltä löytyy. Ensimmäisenä. Moro, moro. No, moro, moro, mitä on? No, mitä tässä? Paitoja? Oh. Tuolla kortti kelepaa. Ei kelepaa. Aijahan on, täällä on automaattia. Täällä on automaattia, niin paitoja löytyy kyllä. Joo. Mä oon niitä semmoisen pienen erän varaillut tähän. Niin, näin. Niin. Hienoa, että täällä on kameramiehiä. Niin. No, miltä tuntuu nyt niin ensimmäinen livepeto? No, kyllähän se nyt semmoinen pieni, aivan tollanen jännitys. Snadi-jännitys, mutta ei tässä sen ihmeempiä, että oikein mukava fiilis, että kai sitä joutuu sen yhden perinteisen käydä. Niin, no niin. Yhden. Joo, niin, yhden. Ei enempää. Semmoisen jännityksen. Niin, se on se pieni. Pieni, vaikka ei nyt oikeasti ole mikään kauhean jännittäjä. Kolmen jälkeen vielä lähtee räppi, mutta sitten menee yli. Joo, ei kyllä se on tainnut joskus lähteä vielä vähän enemmän, mutta josko nyt mennään sillä yhdellä ennen keikkaa. Joo. No mitä 8 sinkkua ja 1 EP. Onhan niitä jo enemmän. Onko niitä enemmän? Spotifyssa ei ollut. Kävin kattoo vai oliko, laskinko väärin? Voi olla, että olet laskenut itse asiassa ihan oikein ja julkaisu tulossa on pari biisiä. Niin, tulossa vielä pari biisiä. Joo. Et kyllä niitä nyt tänään kuullaan yksi biisi, mitä ei ole julkaista. Aha, no niin justiin. Jotain uutta. Kyllä, kyllä. Ehdottomasti. Joo. Mutta ei siinä mitään, mutta kun hyvää keikkaa ja katsotaan, että jos saadaan kiinni vielä mies uudestaan keikan jälkeen. Todellakin, let's rock and roll. Ja täällä on meillä ihana Essi, tulee myöskin laulamaan tänään. Niin, Essi. Moi. Esme. Esme. Ja laulaa, mitkä biisit? Rikkamaa ja... Onko se ylläri vai ei? Ei se ole. Se voi olla yllärikin kyllä. Saatto olla. Saatto olla ylläri. Joo. Rikkamaa ja ylläri biisit. Niin, niin. Aivan. No joo. Saat tätä nyt livenä ennen. En. Etkö? No niin. Me ollaan ihan kaikki. Joo, no niin. Ihan joo, joo, ei siinä mitään, hyvin se menee, kannattaa jännittää. Jostakin se on pakko lähteä. Mä oon sillä roskabändillä vetänyt niin monta livekeikkaa, eikö te kannata jännittää samanlaisia ihmisiä näin kuin lavalla. Niin on. No. Ei no. Mitään hyvä siitä tulee, niin katsotaan keikan jälkeen. Näin me tehdään. Mitä näyttää? Ketjureaktio alkaa, pian tuulimatka palaa. On pettäminen vain, kunhan vaan
tiellä. Mikä siinä, jos ei tekemistään kysyväisit vielä? Eikö kukaan enää elä, niin kuin ne opettaa? Mihin pitkun katos järki on elämän helppo hajottaa? On käyttäytymismalli, jokaisen oma päätös. Tää meno on moraali, on enää pelkkä muinainen jäädys. Jostain mitä joskus on, voit sanaa kirjas tarkistaa. Mitä toi mystinen sana oikeesti tarkoittaa? Yeah.
Ja tää musiikki on vaan kaikista parasta yhdessä. Kiitos, aivan ihana Esme. Tässä on semmoinen mielenkiintoinen. Ajattelin, että Esmehän on tullut tosi edustava ja kaunis nainen tavalla lailla. Oletteko te sitä samaa mieltä? Joo! No vielä kuvempaa, mitä vähän saa vielä ääntä? Joo! Loistavaa, mutta hei, mun on ihan pakko tää imyli kaikilta teitä silppumiehiltä murtaa. Tässä on sellainen tilanne, että Esme on menossa huomenna naimisiin ja tuleva aviomies tuolta nousee ylös. Heppis kaikille! Aivan valtaiset onnittelut! No joo, vähän tässä viikolla on meillä tuonne pieni yskä hajota menoa, mutta mennään niillä, mitä on tänään annettu ja jatketaan keikkaa eteenpäin. Tiedättekö te sen tunteen, varsinkin vähän jo varttuneemmat ihmiset teistä, kun mieli on vikasietotilassa? Se tunne, kun tuntuu, että itsestä ei saa mitään ylös, vaikka olisi tai irti, kun olisi pakko saada. Ei vaan kroppa toimi eikä pää toimi. Mä oon niitä aikoja joutunut kerta toisensa jälkeen elämässäni kokemaan, käsittelemään niitä asioita. Tää seuraava biisi kertoo niistä. Thank you.
Siinä tuli mun ensimmäinen EP, Kaikki rajat vedettyyn. Mä oon ajatellut tänään, että mä tämän keikkasetin valmistelen sellaiseen malliin, että mennään ensin ne biisit, mitkä koskettaa, mitkä tuntuu vähän siellä väreillä ihon alla. Ja lopuksi mä ajattelin, että onkohan täällä ketään, joka haluaisi tänään vaivaa. Jep! Onko? Loistavaa, loistavaa. Mut hei, ihmissuhteet, taas varttuneempi yleisö, koska itse en ole enää nuori poika. Ja vähän varttuneempi yleisö, tiedätte nämä ihmissuhteiden kaikki kiemurat ja vaikeudet, kun joskus vaan sattuu. Niin mulla on aivan mieletön kunnia saada meidän oma Milla. Missä Milla on? Siellä on meidän Milla. Mun musauran ensimmäinen biisi, aion sut unohtaa. Ja Milla oli siinä biisissä piikkinä ja meillä on Milla tänään täällä. Annetaan iso käsi. Yeah.
Tää on aina yhtä lämmin. Jatketaan vielä vähän samalla teemalla. Edelleen liittyy ihmissuhteisiin. Tiedättekö semmosen bändin kuin Movetron? Oletteko se kuullut Päivi Lepistöstä, Movetronin keulahahmosta? Hyvä! Päivi ja Imatralla keikalla olisi erittäin mielellään ollut tänään täällä, mutta kuunnellaan Päivin kaunis laulu sitten Vantaan Arulta. Tämä on biisin nimi, tämä on Puoli elämää. Tämä Puoli elämää. Vierailin mun ystävän kanssa reilu vuosi sitten lastensuojeluyksiköissä ja meillä oli halu tehdä yhteistyössä lastensuojelun nuorten kanssa kappale. Saatiin siihen meidän Seinäjoen oma iso poika Antti Railio mukaan. Annetaan Antille iso käsi. Jep! Todellakin tehtiin Antin kanssa yhteistyössä biisi. Ja nämä nuoret pääsivät osallistumaan sen biisin kirjoitusprosessiin haastattelujen perusteella. Osa teistä on varmaan tämän biisin saattanut kuulla. Tämä on Ei enempää.
pullot rivissä, tikkiimas polut sinistä, evät viinit rivissä. Äänet kaikki alta kuuluu, siellä on seinät paperia, lattialla haisee vielä viikon vanha ateria. Jäkaapi tyhjytään, mutta sen valo kiitos sammuksessa, kypi tuntematon makaa suoraan silmän turvoksissa. Tuttu tuntuu pilää, tutuks tunnu turvonnu huun, niin jäi huun, jos joku ilta luuli, täällä on juhla tuun. Pikasten vaateiden seas, voi mitä tahansa löytää. Ei halu silmi avata, halu parata, kauas ravata, ei jaksa ketään tavata. Huutoja hälinä tätä hirveää tunnelmaa nyt missä. Mieli hajalla ja hauras, onks se ok jos hävettä? Voisko asioista kertoa vai pitäskö ne salata? Siri kyl kuuntelee, mut sitä ei voi halata. Sulle kuulin paljon paremmin. Epävarmuus näyttää varmuudelta, mut minkä tähden kovemmastakin kuoresta löytää heikomman kohan. Miten vahvuudeks kääntä sen epäonnisen osan, kiusattu kiusaaja, pelätty pelkäävä. Ennen pitkää tän kaiken on edessänsä löytävä, ääristäistä saa voimaa, kun köysistä kehän sisään. Viikkoi pärjää ravintolissa, vaik sillä on puolet pysy sisään. Väärin tasaton palaa peliin, voi uudestaan rakentaa, vaikeimmat vuodet väki silti maailman kuvaa laajentaa. Tulee mustelmiin, voihan niitä murehtii. Välillä huonompii päiviin, välillä paljon parempiin. Elämä yhtä rulettiin, ei tiedä päiviin tulevii. Onneks on numeriin, niin se on vaan muistettavaa pitää kiinni. Ja nyt kun mä lupasin, että keikkasetti on rakennettu tänään siihen malliin, että
ensin tulee synkät biisit, sitten alkaa letkeämmät biisit. Nyt siirrytään letkeisiin. Tykkäättekö te ihastua? Eikö se aina siisti? Onks? Hyvä. Tää biisi kertoo semmosesta vähän orastavasta ihastumisesta. Mä lupasin, että me saadaan naiskaunioita uudestaan lavalle. Olisiko meillä Esme jossakin lähistöllä? Juoksentelee sieltä. Ei selkeästi osannut biisinistä ulkoa, mutta annetaan se Esmelle anteeksi. Löysit perille. Hienoa. Tätä takaa. Viime kesänä tuli tehty semmonen kesäralli, jonka nimi on Sex on the Beach, ja se kertoo märästä päivästä. Päivä näyttäis alkavalta baali kiski, käsi taivaalle, pirässä rintoihin riski. Pyytän ylempi poikini tänne avukseen, mun täältä on todellakin ennen pitää humalu. Mitkä päivä mä haluun nähdä sun kahtena, kun on kaunis nainen. Sä oot mun makarena, aivan tehty jumalainen. Jumalalta mikä nainen on sun pakkeli, peräti ja luin, että on kainu. Ai hitto, se olikin valinta, tieto valinta.
julkisuudessa olen hakka joku eläkeläinen. Ääni sattu päähän, mä oon Jonas, mä oon venäläinen. Jotta tapahtuis peli heti jo aina oon. Tänään aiemmekin virkat, jotka eilen katsottiin. Se rehe
sanovan. Eikö se mitä tänään kerron sinne minne haluan? Kysyn itseltäni vielä tämä varmasti sen taju. Onko tää nyt sitä mitä elämältäni haluan? Kyse on mun elämästä, ei kenenkään toisen. Mulla on valtakivaisuus, se antaa mahdollisuuden. Uskon et hyvä ruokkii hyvä, saadaan suojaa tekemistä. Mukuinen vaikeaa, en mäkään aina kestä. En ota koittavani täällä keemiin jokaista. Huolimatta tappioista, haluun ulos laatikosta. Pelko, ahdistus ja esto, pahin kombinaatio. Mä vihin pistä välitään, kun mulla on motivaatio. Niin koskaan kulje polku, jonka muut on valmiiksi talloin. En halun määrän päähän, tonne muut on kerran saapunut. Paisto geni palassa, mä suuntaan tuntemattomaan. Sateen kaaren päässä, mulla on jotain kultaa kalliimpaa. Haluun antaa voimaa sulle, jos et tiedä mitä tehdä. Nouse lahtialta, vaik se tuntuu sihahin verta. On jo tehty sama, kyllä säkin pystyt siihen. Kuuntele nää, niin tiedät mitä mun sisällä piilee. Tosi aikaisemmin yritin mulle tälleen ihmisen. Onneks meidän aamme sen myös tuoda selviytymisen. Vielä on pari laini aikaa, eten valmistu vielä sen. Kiitos äiti, sua mieltä ajattelee. Ja siis kirjoitin tän sulle, oot mulle aina jossain siellä. Muistan kuvan meili sulle, et kysyn aina kaidalla tiellä. Mun ei tarvitse leijuu, en hidrottaa mun jalkoin maassa. Kun vaan kuulet tän, niin lähetätte terveisiin taivaasta. Sä päätät, mitä minä haluan. Saatat mulle neuvon paremman, ota kiinni sun unelmaan. Sä päätät, mitä minä haluan. Joo, tosiaan. Sellainen biisi, se on mun mielestä hieno muisto, hienoja asioita. Äiti jätti jälkeensä ja antoi voimaa elämään. Sillä mennään eteenpäin, tästä aina noustaan. Se missä jäljellä yksi biisi. Haluatteko kuulla sellaisen biisin, mitä koskaan julkaistu? Vielä. Totta kai! Se kuulosti hyvältä. Anna tulla vielä. Joo! Loistavaa. Sanoiko teille kenellekään mitään Children of Bodom? Jep! Tällä biisillä kitarat soittaa aivan mahtava ex-Bodom kitaristi Alexander Kuoppala. Ei ole tänään täällä paikalla, mutta voin kertoa, että studiolla kyllä kylmät väret meni aika moneen kertaan, kun skitta soi. Tälleen. Tää biisi on oikeastaan mun sellainen kohti unelmia, kohti lavoja, kohti isompia lavoja. Ihan mahtavaa, kun saadaan tänään olla täällä. Kiitos teille, kun olette paikalla. Tämän biisin nimi on syntynyt uudestaan ja tämä biisi julkaistaan perjantaina 27. päivä elokuuta. Ja tässä kuljetaan Henri. Heiti jo pyyhkeen ketä. En uskonut mihinkään enää, oli unohtanut itteni. Tavoitteet ja toiveet, hylkäsin kaiken mikä tuntui oikein. Tulla oli laajas ja halusin nyt ulos vanhoin laavosta jäljellä arvittuen. Niiden jäljet paranee, korjasin kaikki sillä kaaneen. Maailman katolle noustaan.
kun vastaan, niin se huuto vain kasvaa. Koitan itsestäni antaa niin paljon kuin jaksaa. Mulle on jo annettiin enemmän kuin tarpeeksi. Mun setti oli tänään tämän näköinen. Meillä on tässä reilu tunti aikaa ja tosiaan paikalle tulee iso käsi Juju. Ja jäädään ehdottomasti katsomaan keikkaa. Tollasii Henrikki paitoi, jos itse haluatte päälle tämmösen paidan. Täältä löytyy punapäinen nainen, kenellä on paitoja myynnissä. Tiedättekö mitä? Mä haluan sanoa teille kaikille aivan valtavan paljon kiitoksia. Tää oli aivan loistava ilta ja mukava aloitus tämmöselle keikkailulle. Mun nimi on Henrikki, kiitos. Ja kiitos Esme ja kiitos Milla. Ootte ihania. No niin, mennäänkö heti tuoreeltaan kysymään nyt, että miltä se tuntui. Ei ehtinyt juoksemaan karkuun vielä. No niin, nyt heti tuoreeltaan. Jätkä on aivan märkä. On aika soija, on kyllä semmonen uitettu vähän, mutta joo. Aikamoinen. Aivan vitu mahtava. Oliko? Oli. Oliko? Kyllä mä rikkasin, voi vittu. Kiitos. Ei muuta kuin lavat suurenee ja yleisömäärä kasvaa. Toivottavasti. Ei ole sitä kohti mennään, mutta täytyy sanoa kyllä, että niin kuin koko viikon on ollut ihan puolikuntoinen ääni. Kyllä on todella vaikea. Halus vetää niin kuin silleen noihin isoihin kohtiin silleen isosti, mutta vähän jäi. Joo. Ei mitään, tää homma on sellainen, että DJ joutui perumaan keikan eilen ja sanoi, että kyllä sä ite voit hoitaa. Niin, no ei mikä se tossa. Vähän joutuu enemmän hyppimään. Joo, mutta aivan ihana, kun mulla aivan mahtava. Aivan mahtava. Kiitos. Miltä se nyt tuntuu? Olihan se. Uudestaan vielä. Niin, totta kai joo. Todellakin ne lavat vaan suoraan. Ja täällähän tulee meidän ihana Milla. Millahan jo vanha konkari lavoilla. Niin, joo aivan. No sen huomasi kyllä melkein. Se meni kuin vettä vai? Mut ei mitään, tämä oli tosi mahtavaa ja kyllä ihan varmasti on seuraavalla keikalla. Kyllä, todellakin. Mukavaa kuulit mestoille. Ja... Tällainen tarina tällä kertaa ja ei muuta kuin pysykää kanavalla, niin palataan. Mara! Mara!